koneen sisustus, tämmönen vähän armeijan sisustushomma ja on. Yes. So, time for a road trip. Should we move? Starting to get good. Kop chai lai lai. Very much. Thank you very much. Lakon. Kosteus alkaa tuntumaan täällä. Watch out for the bomb. That would be different, it's not too bad. You go there. Yeah, exactly. Here in the you wanna go swimming here. I don't know, not really. You could go from there. Täällä on aivan autiota. Hienoja rakennelmia. Aivan autiona. Nää kaikki Aasian maat, niin... Free market from our staff's family. Free market, staff family. Eli tätä on selkeästi hoitanut joku perhe tai joku. Mutta sitten kun ei ole 2 vuoteen turisteja ollut ollenkaan, niin... Tämmöset mestat vaan autioituu. Ei tuloja, ei kunnossapitoa, ei huolenpitoa. No, sitten jää tämmösiä uskomattomia luontopaikkoja ihan vapaasti kulettavaksi. Sinne menee joku luontopolku. Täällä on ollut silta. Siellä alajuoksulla selkeästi. Oi. Sinne on silta mennyt. Siitä vaan hyppy. 1, 2, hyppy. 1, 2, hyppy. Didn't call? Okay. Ooh. Yeah. Uh-huh. Sounds good. Yeah. Okay. Beef. Oh. Chicken if possible. Chicken. No. Oh, beef. Lovely. Cup chai lala. That's an energy drink. That is very wise. Could be dangerous. Yeah. I'll go with what did you soft open. For my mother. Yeah.
käy, että rengas puhkee, kun skootterin vuokraa. Silloin ei auta muu kuin lähteä rengasta korjaamaan. Sabai, sabai. Eteenpäin mennään. Eventually, it is. Soon, hopefully fixed. Rengas rikkoontuu. Työnsin 10 minuuttia. Hintaa tuli renkaan vaihdolle $2 ja nyt mentiin taas. 15 minuuttia meni. Kuka se siellä? Lellu. Tämmönen huone on. Saavuttiin tänne Tatloon vesiputousten lähettyville ja tämmönen huone, oikein kiva, kiva huone, lämmin suihku näyttäisi löytyvän, hyttysverkot ja muut, $7, $7 ja tultiin näin yömyöhään suoraan tänne vaan löydettiin tämmönen kivan näköinen paikka, niin otettiin täältä tämmönen sitten kiva. Kuka täällä on? Moi! Moi että. Ei, se ei malta lämpimättä pysyä. Semmonen karhun pentu. Moi! Voi että sinua. Mä löylän kakon. Hyvää huomenta täältä Tatloon kylästä. Kello on 8 aamulla ja eli oli pitkä päivä. Todella eeppinen meno täällä kylässä. Joskus en osaa sanoa 5-6 välissä tuosta viereisestä Buddha-temppelistä kuulumaan rauhaisa miehen saarna ääni. Hyvin rauhaisa. Siihen oli aika mukava rehellisesti, ei nyt sanoa herätä, mutta kyllä se uni tuli se ääni. Mä en tiedä onko tää päivittäistä sitten vai. Mutta eilen tuolla kuitenkin oli ihan kunnon menot tuossa viereisessä Buddha-temppelissä. Siellä oli koko kylä kokoontui sinne, oli kynttilöitä sytyteltiin ja jonkinlaista meininkiä. Jonkinlaista juhlaa oli tiedossa, eli siellä oli ruokaa ja paikalliset pikkulapset, niin oli silleen Tänään lähdetään katsoa vesiputouksia ja jatkamaan tätä pakseluuppia. Tämä on 300 kilometrin luuppi. Luupilla tarkoitetaan tämmöistä, Laosissa on yksi tie ylöspäin ja sitten menee tämmöisiä luuppeja muualle Laosiin aina. Täällä on tätä aitoa meininkiä Laosista sitten enemmän paikallista meininkiä, kahviplantaaseja, oopiumplantaaseja, kaiken näköisiä plantaaseja ja täällä pääsee kokemaan tätä aitoa ruuralla Laosia sitten. Tähän mennessä on tosi upeeta ollut ajella tuolla vuoria, uskomattomia maisemia. Toivottavasti on saanut kameralle tallennettua mahdollisimman paljon, mutta osa on jäänyt välistä, että suosittelee ehdottomasti, jos tänne päin tulee, niin näitä luuppeja tekemään. Skootteri maksaa femman päivältä ja otettiin nyt 4 päivää, 20. Salaidi, welcome to Tatlo. Aamu messu. Käyhän sanoa Leilalle moikka.
Käyhän sanoa Leilalle moikka. Sano Leilalle moikka. Leilalle moikka. Leilalle moikka sanen. Ja minulle. Hei hei rakas. Hei hei rakas. Leila hyppää. Ei ei. Siinä on hyvä. Tämmöisessä ympäristössä olisi varmaan aika kiva olla lapsi. Kasvaa tämmöisessä paikassa. Kela mitään mestoja sulla on tutkittavana. Wow! Täälläkin on vähän hylätyn näköistä mestaa vähän. Eka on turist, alkanut turistibuumi viimeiset 30 vuotta. Sitten kaikki stop. Ja paikat jätetään näin. Kato, siellä on elefantti. Wow. Oletpa sinä kaunis. Voi että. Kuka? Mikä toi on? Hei, kuka se? Moikka. Mä katsoin, että elet. No. Tuolla menee jotkut portaat. Mä ehkä ajattelin, että voisi olla hurja. Voisi olla hurja ja kiivetä tuonne. Ja mennä tuon sillan yli tuonne puolelle. Bla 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 bla. Closed on Mondays. Kaikki muut päivät auki, mutta maanantait ei. Zipline olisi ollut 50. Tultiin ainoana päivänä, jolloin paikka ei ole auki. Sinänsä mukava. Zipline olisi maksanut 2 €. Bridge olisi maksanut vähän alle dollarin. Tästä kun mennä läpi. Jos olisi ollut auki, niin olisi ehdottomasti kyllä lähtenyt ziplainailemaan. Melkoista menoa. Missä on Leila? Au! Au! Toivottavasti nyt ei tiikeri syönyt Leilaa, kun ei näy. Täällähän on tiikereitä. En tiedä onko täällä, mutta täälläpä. No kato, siellähän. Siellähän se. Siellähän se on matkaoppaana. Mitäs meillä on täällä tänään? Ikkuna! Moi mahoton. Joo, siihen. Oi ette. No oikeesti video. Täällähän voi suida. Onko siellä pikkulapsi? Siellä on puusta tulevia lianeja ja pikkuskidit taitaa vähän hyppiä tuonne uimaan. Joukko myös. Tämmönen guided joukko tuolla. Ui, lähteekö sieltä? Aaaa, vähän tässä periaatteessa voisi uida. Vaikuttaa olevan ihan tämmönen ok pohja. Tai sitten ei, vähän mutainen ja hazardi. Nyt
Mutta jos paikalliset lapset ui, niin yleensä se on hyvä merkki siitä, että pitää olla aika hurja ihminen. Nam. Hello, somebody. Sinne vaan. Hello, Zabaydi. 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 Chào Su Yang. Nice, my name is Leila. Nice to meet you. Koi suva ilari. Sepp, lai lai. Kiitos paljon kun katsoit videon. Muistathan tilata kanavan ja palataan taas seuraavan videon parissa. Tässä olisi yksi itse asiassa aika mielenkiintoinen. Ja tässä toinen. Kiitos siunausta sinulle ja nähdään taas.